Tässä videossa voitaisiin katsoa vähän, miten tehdään tuulen suuntakuvaa ja semmoisena niin kuin ympyräkuvaajana, missä tuulen suunnat voidaan tarkastella, mistä ilmansuunnasta eniten tuulee ja näin päin pois. Ja googlasin vähän Ilmatieteen laitos havaintohistoria ja Excel-hakusanoja ja päädyin tämmöiseen havaintojen lataussivulle. Tämän linkki on sitten laitettu teidän Moodleen myöskin. Täällä me voidaan ruksia, että mitä haettavia suureita halutaan ottaa. Ja mä oon laittanut hetkellisarvot, tuulen suunta, tuulen nopeus ja 1 tunti. Havaintoveli on laittanut tämmöiset ruksit päälle. Sitten tuohon voidaan määritellä, miltä aikaväliltä se historia ladataan. Ja täytyy muistaa, että kun tunnin välein sieltä tulee rivi, niin vuosikin tarkoittaa jo sitten jotain miltei 9000 tietoriviä, että tulee aika isoja taulukoita, jos lataa kauhean ison aikavälin kerralla. Sitten tuossa voidaan valita joko kirjoittamalla tai tämmöisestä etsikartalta niin sopiva säähavaintoasema. Mä oon ottanut nyt Kuusamon lentoaseman sinne ja sitten painoin hyväksyn nappia, niin se teki, siinä kesti aika kauan, niin se teki mulle tämmöisen lataa havainnot napin tähän näin, ja tästä sitten voidaan ladata Exceliin tämä havaintodata. Pitääköhän kuitenkin tosta painaa ensiksi. No niin, nyt se näkyy tässä ensin 145 riviä tuosta datan alusta. Ja sitten Excel-muotoisena se saadaan, kun painetaan, ja kaikki rivit, kun painetaan tuota sinistä nuolta, ja tästä Excel. Ja on paljon semmoisia tietolähteitä, mistä saa pelkästään ton CSV-tiedoston pihalle. Se on aika tavallista, että törmää semmoisiin. Niin jos mulla ei olisi tuota Excel-vaihtoehtoa ja joutuisin ottamaan tuon CSV, niin senkin mä saisin siirrettyä Exceliin. CSV tarkoittaa ihan tavallista tekstitiedostoa, missä on comma separated values, eli pilkulla erotettuja arvoja. Ja tosiaankin niin yleensä noissa CSV-tiedostoissa numerot on vähän niin kuin tässä esikatselussa, ne on tämmöisellä pisteerottimella. Ja sitten näiden arvojen välissä on pilkut, niin tuommoinen CSV kannattaa jossain vaikka Notepadissa ensin aukasta ja käydä sieltä etsi-korvaa-toiminnolla vaihtamassa ne pilkkuerottimet vaikka puolipilkuiksi, ja sen jälkeen voi noin desimaalipisteet etsi-korvaa-toiminnolla laittaa kerralla kaikki pilkuiksi, ja sen jälkeen vasta toisi sen sitten Exceliin. Mutta kun on tämmöinen helpotettu homma, niin mennään suoraan tuolla Excelillä, niin ei tarvi miettiä sitä CSV-ongelmaa. Ja tuosta kun avataan tuo lataus, niin Excel sieltä pyörähtää käyntiin ja tämän näköinen taulukko sieltä tuli. Siellä on 3 välisivua, joista toi havainnot on se, mitä nyt kiinnostaa eniten. Ja nämä muut on vähän tämmöisiä lisätietoja, millä me ei oikeastaan tehdä mitään. Nämähän voi hiiren kakkosella vaikka nämä lisätiedot tästä poistella. Ja pelkän havainnot sivun jättäisi jäljelle. Tässä on sitten tuulen, taikka tässä on toi aikavyöhyke, on ihan semmoinen tavallaan turha, koska siinä on aina sama arvo, niin ton e-sarakkeen voi kans hiiren kakkosella tuolta harmalta poistaa kokonaan ja jätetään nämä sarakkeet sitten jäljelle. Nyt mä teen pikkusen tilaa tähän yläpuolelle, tuosta hiiren kaksia lisää, niin saatiin tyhjä riviä. Tehdään tänne muutamia tyhjiä rivejä. Tästä voi maalata montakin ja sitten laittaa lisää, niin saa monta, niin monta tyhjää riviä kun on maalannut, niin saa sitten lisää. Mä tein vähän tilaa tähän yhteenvedolle näistä tiedoista. Tuohon voi sitten laittaa vaikka suodattimet. Oikeastaan mä en vielä laita niitä suodattimia. Joo, katsotaan sitten seuraavassa videossa, että miten mä tästä lähtisin käsittelemään ja tekemään yhteenvetoa. No niin, nyt tässä on sitten tämä havaintodata vähän sen muotosta, että mä haluaisin
pikkusen pyöristää näitä tuulen suuntia, jotta ne saadaan niputettua paremmin semmoisiin laskettaviin ryhmiin. Ja siitä syystä mä laitan tähän uuden sarakkeen, painan tuosta hiiren kakkosella tuosta F-sarakkeen harmaalta puolelta ja lisää, niin siihen tuli uusi sarake ja vaikka pyör siihen noin ja tähän mä teen sitten pyöristyksen tuosta viereisen sarakkeen tiedosta, eli on yhtä kuin pyöristä kerroin. Otan tommosen tuosta tuplaklikkauksella. Ja luku, mikä pyöristetään, niin soluviittaus tuosta, klik ja puolipilkku erotin. Ja kerrannainen, niin mitenköhän mä laittasin tän. Mä laitan tän vaikka ympyrän 16 osiin pyöristäen, niin silloin mä laitan tähän 22,5 kerroin. Eli toi on 360 asteen 16 osaa. Ja sitten sulut kiinni ja enteri ja tätä haluan monistaa tonne alas niin pitkälle kun tätä listaa jatkuu, niin nopeiten se menee tuplaklikkaamalla tuosta laajennuskahvasta, jolloin se laajensi sitä kaavaa tonne alaspäin niin pitkälle kun näitä rivejä siellä jatkuu ja niitähän jatkuu jonnekin melkein 9000 saakka. Tuosta voi tietysti katsoa missä tää loppuu, niin 8798 riville asti se jatkuu toi tietolista. Että siellä on reilusti nyt sitten tätä dataa, mitä ruvetaan analysoimaan. Ja nyt haluaisin tehdä tähän sitten vielä semmoisen, että kun tänne tuulen suuntaan saattoi tulla pyöreästi 360 tai pyöreästi 0, niin se pää sattuu olemaan sama ilmansuunta, niin mä haluan etsiä sieltä kaikki, missä ilmansuunta on 360 ja vaihtaa niihin ilmansuunnaksi 0. Niin mä vielä lisään tohon yhden sarakkeen ja laitan tohon, että on yhtä kuin jos. Jos funktiollahan tutkitaan jotakin ehtoa ja toimitaan kahdella tavalla, riippuen toteutuko se ehto vai ei. Sitten sulku, nyt tulee ehto. Ja se ehto on se, että tämä luku on yhtä suuri kuin 0. Eli joillakin riveillä toi tieto saattaa olla yhtä kuin 360. Ja jos sieltä sattuu tulemaan tuo 360, niin puolipilkku silloin siihen tilalle laitetaan 0. Eli jos tuo ehto oli tosi, niin vaihdetaan nollaksi. Sitten muussa tapauksessa vaan laitetaan tämä sama luku tästä soluviittauksella muuttumattomana ja sulku kiinni. Eli nyt joko tuosta kopioidaan tuo arvo, tai jos siellä sattuu olemaan tuo 360, niin se vaihdettiin nollaksi. Ja enter, ja tähän riville se kopioi, kun tämä ei ollut nolla, mutta sitten tuosta tuplaklikataan, niin nyt sitten täällä pitäisi olla niitä 360 rivejä jossakin. Ei niitä nyt ihan heti tuosta osu silmiin, mutta tuossa on 360, niin se on vaihtanut niille riveille nollaan sitten sillä jos-funktiolla. Eli näyttäisi ihan toimivan niin kuin pitikin. Nyt voisin ehkä vielä haluta tehdä semmoisen niin kuin kuukausirajauksen. Eli laitetaan tuohon vaikka KK-rajaus. Ja alku, ykkönen, loppu, 12. Ja näihin mä rajaan, että haluanko mä laittaa niin mistä kuukausista ton yhteenvedon. Ykkösestä 12 tarkoittaisi koko vuotta ja sitten jos mä laitankin vaikka 6-8, niin mä saan pelkän kesän rajattua. Ja nyt ton rajauksen perusteella mä voisin ton tuulen nopeuden nollata, jos se menee ton rajauksen ulkopuolelle, niin tehdään tähän sitten vielä tämmönen sarake, että yhtä suuri kuin jos, sulku,
Ja nyt on kaksi ehtoa, niin ne molemmat pitäisi olla tosia. Niin mä laitan, että ja. Niin tämä ja-funktio tutkii kahta ehtoa, ja jos ne molemmat on totta, niin sitten se on ok. Ja jos tosi, ja jos jompikumpi tai molemmat on epätosia, niin epätosi. Ja nyt sitten tuohon ja-funktion perään tulee sulut, ja totuus ykkönen on se, että tämä solu tässä pitää olla suurempi kuin tai yhtä suuri kuin tämä. Ja painan F4, niin tuo meni lukkoon, eli se lisäsi dollarit noihin itse asiassa molempiin, niin tuo solu ei liiku mihinkään, vaikka jotain lainuskahvaa sitten käytetään. Se oli yksi ehto, eli tuo pitää olla isompi kuin tuo alkukuukausi ja puoli pilkku. Ja toinen ehto on se, että tämä sama klik pitää olla myös pienempi kuin yhtä suuri kuin ja tämä. Ja tämä taas lukko F4, niin dollarit ilmestyi siihen ympärille. Ja nämä kaksi ehtoa pitää molemmat olla totta. Sulku kiinni, niin tuo ja meni kiinni. Ja jos ne molemmat oli totta, niin sitten jätetään tuulen nopeus noin. Oho. Mulla taisi puuttua sieltä puoli pilkku. Joo, nyt arvo jos tosi, niin on tuo. Ja puoli pilkku. Arvo jos epätosi, niin laitetaankin nollaksi se. Eli nollataan semmoset arvot, jotka ei käy tuohon aikarajaukseen. Ja tuosta taas tuplaklikkaus laajennuskahvasta, niin se jatkuu tuonne. Ja nyt mä heti kokeilen, jos mä laitan tuohon loppukuukaudeksi 10, niin noin menikin nollille nuo. Ja 11, niin nyt ne näkyy. Ja no niin, eli kokeilin tämän verran, että se toimii. Saadaan tosiaan niin sitten kuukausirajauksella erilaisia diagrammeja vielä tehtyä. Nyt mä laitan tähän sitten näitä ilmansuuntia vastaavia lukuja, eli siellä on 0, sitten on 22,5. Eli tää on niin kuin puolivälistä pohjoista ja koillista. Ja tällä samalla välillä tulee loput, niin mä maalaan nämä molemmat hiiripohjassa ja vedän kahvasta, niin se tekee sarjan, joka jatkuu sitten aina tonne. Jatkuisi vaikka 360, mutta nyt kun se 360 on sama kuin 0, niin mä lopetan sen 33,7 tai 337,5. Eli toi on nyt sitten se pohjoiseen ja luoteen puoliväli on toi 33,7. Eli nyt tämä numero vastaa ilmansuuntaa tai väli-ilmansuuntaa tai niiden puolivälejä, jotain niistä. Ja se on sama kuin toi pyöristetty arvo täällä oli. Ja nyt mä teen sitten summat näistä ehdollisesti tämmöisellä funktiolla kuin yhtä kuin summa.jos. Eli tämä summa, jos laskee summan, jos ehto täyttyy, ja sitten sulut. Ekaksi tulisi alue, missä on tutkittavia tietoja. Ja se alue löytyy nyt sitten tosta alaspäin. Maalaan vaan pikkusen tuota alkua. Ja koska en maalannut tonne loppuun saakka, niin muutan ton G:n perässä olevan numeron 9000, niin se menee ainakin tarpeeksi pitkälle. Mutta nyt samalla mä huomaan, että toi G ei saisi muuttua. Mä kohta vedän kuitenkin taas kahvalla tosta, niin toi G ei saa muuttua. Niin mä laitan ton G:n eteen molempiin dollarit. Oho. Nyt tuli E. Mistä se dollari? Tuosta se tulee. Ja samaten tohon dollari, että se ei saa muuttua. Noin. Eli tämä alue pysyy paikallaan. Se on siis alue, jota tutkitaan. Sitten tulee puoli pilkku.
Ja ehto, mitä tutkitaan, niin silloin kun tutkitaan yhtä suuruutta johonkin soluun, niin pelkkä soluviittaus käy ehdoksi. Eli se nyt tutkii, että löytyykö tuolta tuommoista nollaa, puoli pilkku. Ja sitten erillinen summa-alue, että jos sieltä löytyy nollaa, niin tuosta vierestä ruvetaan näitä sitten niiden nollarivien kohdalta laskemaan. Ja tämäkin pitäisi olla dollarilla lukossa, tuo I-sarake. Noin, ja sitten se viimeinen rivi ei ole tossa, vaan se on se 9000, niin mä korjaan sen tonne. Ja sitten sulku kiinni ja enteri, niin tästä sitten laajennus kahvalla vielä noin, ja siinä nyt pitäisi olla sitten tiedot tuulen suunnista, jotka havainnollistan menemällä lisää valikosta laittamaan tuommoisen diagrammin päälle, ja vaikka ekaksi tehdään tuommoinen tavallinen diagrammi ja tehdään vähän isompia rivin välejä tuolta hiirellä, niin saadaan vähän tyhjää tänne ja pistetään tämä diagrammi nyt sitten tuohon tyhjälle alueelle, otsikkoa ei tarvita. Ja siellä on nyt 1-16 nämä ikään kuin ilman suunnat, mutta mä haluan korvata ne näillä numeroilla, mikä näkyy tuolla, niin mä laitan, että valitse tiedot ja vaaka-akselin otsikot muokkaa, ja sitten mä maalaan, että tosta löytyy otsikkoja vaaka-akselille ja ok. Ja ok, niin nyt tuolla näkyy toi asteluku otsikkona ja sitten kuinka paljon se tuulisumma on ollut kullekin ilman suunnalle. Mutta kun haluan tästä semmoisen pyöreän, että se havainnollistaa myös sitä mistä suunnasta, niin vielä laitan, että vaihda kaaviolaji. Ja sieltä löytyy tommonen kuin säteittäinen ja ok. No nyt rupes näyttämään jo semmoiselta mitä pitää, eli tuossa nyt nähdään sitten, että tämmöinen oli Kuusamossa tuo tuulen suunnan ja nopeuden summa, tai siis jaoteltuna tuulen suunnittain näihin kulmiin ja sitten summattuna sieltä, niin näköjään toi luode on siellä aika hyvin edustettuna. Tää on vähän outo tää mun vertailuarvo, koska se on siis tuulen suuntien tai tuulen nopeuksien summa tunneittain laskettuna vuoden ajalta, niin se on niin outo se yksikkö, että mä piilotan noin kokonaan ja lähdetään vaan siitä, että suhteellisesti näitä voi nyt verrata sitten näitä arvoja. Jos tuohon vielä haluaa jotain piirtää, niin kaiken mokomin. Täältähän löytyy lisää kuvat ja muodot, ja vaikka tuommoisen viivan voisi laittaa tuosta menemään noin, ja vaikka sitten väriksi noin, ja sitten toinen viiva vaikka vielä tuosta noin. Shift-pohjassa kun piirtää, niin menee suoraan, ja näitä voi ihan nuolinäppäimillä sitten vielä hienosäätää, että missä kohtaa nämä on. Eipäs voikaan. No, tosta voisi koittaa tietysti keskelle saada. No niin, siinä on aika näppärä diagrammi. Ja nyt kun mulla on tämä rajausmahdollisuus, niin mä voin laittaa, että laitetaankin kuukaudet kutosesta kahdeksikkoon. Niin kesäkautena sitten saatiin vähän erilainen jakauma. Ja tosiaan sitten vaikka ykkönen ja ykkönen, niin se on pelkkä tammikuu, ja kakkonen pelkkä helmikuu. Tai sitten vaikka kolmosesta ysiin, niin nyt on maaliskuusta eteenpäin ja tonne syyskuuhun saakka tuo tarkasteluväli, niin sitä nyt sitten pääsee aika hyvin tässä sitten muokkaamaan näillä. Ja diagrammi mukautuu siihen, koska sieltä nollautui ne tarkasteluvälin ulkopuoliset
tuulen nopeudet nollaksi, niin ei pääse vaikuttamaan tuohon diagrammiin sitten ollenkaan. Elikkäs tämmöinen esimerkki nyt sitten oli tällä kertaa.